Tulevaisuuden autoharrastaja Antero seuraa haikeana, kun edellispäivänä yllättäen romuajoneuvoksi muuttunut Plymouth katoaa horisonttiin. Mieltä lämmittää kuitenkin se, että valtuutettu jätehuoltotoimija Sami pääsi noutamaan auton näinkin pian ja että Anterolle ei auton viimeisenä omistajana koitunut tästä kuluja. Edellinen tarina on toki vielä toistaiseksi mielikuvituksen tuotetta. Harrasteautopiireissä on kuitenkin viime kuukausina keskusteltu osin jopa huolestuneeseen sävyyn Euroopan parlamentin ja neuvoston asetusehdotuksesta. Sellaisenaan toteutuessa ehdotuksella olisi isoja vaikutuksia myös ajoneuvoharrastukseen. Kyseessä on siis kohuttu romuajoneuvoasetus. Romuajoneuvosta käytetään näissä yhteyksissä lyhennettä ELV, joka tulee siis englanninkielisistä sanoista End of Life Vehicle, eli elämänsä ehtoopuolella oleva kulkupeli. Käsitteekseni tässä asetusehdotuksessa yritetään nyt ensimmäistä kertaa tarkasti määritellä romuajoneuvo EU:n tasolla. Ajattelin tällä videolla tarkastella tämän asetusehdotuksen valossa tallissani olevaa vanhaa liikkuvan poliisin 1966 mallin Plymouth Belvedereä. Tarkoitus on selvittää, onko auto niin sanottu romuajoneuvo, ja kerron myös, miksi tämän seikan tietäminen on erityisen tärkeää tulevaisuudessa, mikäli ehdotus tulisi sellaisenaan menemään läpi. Siirrytään sitten suoraan asetusehdotuksen liitteeseen 1. Laitan tuonne videon kuvauskenttään linkin sekä itse ehdotukseen että sen liitteisiin. Yritän parhaani mukaan tehdä videosta viihdyttävän, vaikka se väkisinkin tulee sisältämään jonkin verran tekstilainauksia. No niin, aloitetaan. Liite 1. Kriteerit sen määrittämiseksi, onko käytetty ajoneuvo romuajoneuvo. A-osa. Ajoneuvojen korjattavuuden arviointikriteerit. 1. Ajoneuvo on teknisesti korjauskelvoton, jos se täyttää yhden tai useamman seuraavista kriteereistä. A. Se on leikattu paloiksi tai sen käyttökelpoiset osat on irrotettu. Alkaa ainakin hyvin. Pikainen pyörähdys tallin puolella paljastaa, että Plymouth on edelleen yhdessä osassa, eikä ainakaan kaikkia sen käyttökelpoisia osia ole irrotettu. Minulla on myös muutamaa vuotta vanhempi Plymouth, jonka tilanne ei taida kuitenkaan olla yhtä hyvä. Tulkinnasta ja tulkitsijasta riippuen auto saattaisi olla leikattu paloiksi, kun siitä on leikattu keulan pellit ja lattiat pois. Siinä kiinni olevat suoraan käyttökelpoiset osat ovat myös kovin vähälukuiset. Peltiosat tarvitsevat enemmän tai vähemmän ruostekorjauksia ja taka-akseli on mysteeri sellainen, eli sen toiminnasta ei ole mitään käsitystä. Auton osia ei ole hukattu, hävitetty tai myyty, ne on vain irrotettu, joka ehdotuksen mukaan siis riittää tekemään siitä teknisesti korjauskelvottoman, eli suomeksi sanottuna romuajoneuvon. Siirrytään kohtaan B, eli ajoneuvo on teknisesti korjauskelvoton, jos se on hitsattu kiinni tai suljettu eristysvaahdolla. Täytyy heti sanoa, ettei tämä kohta ihan pikaisesti aukene ainakaan minulle. Ymmärrän kyllä kaikki sanat ja jopa niiden muodostaman lauseen. Ehkä ongelma on siinä, etten pysty yhdistämään kiinnihitsausta ja eristysvaahdolla sulkemista mihinkään oikean elämän tilanteeseen. Se on hitsattu kiinni. Hitsattu kiinni mihin? Jos katsojat on viime aikoina törmänneet erilaisiin metallirakenteisiin kiinni hitsattuihin ajoneuvoihin, niin kommentoikaa ihmeessä tuohon alle.
Todennäköisempää taitaa kuitenkin olla, että se on hitsattu kiinni, viittaa kiinni hitsattuihin normaalisti aukeaviin osiin tai osakokonaisuuksiin ajoneuvossa. Eli takakontti, konepelti, ovet ynnä muut. Nythän on niin, että Plymouthin apukuskin puoleinen takaovi ei aukea. Ei sitten millään. Nähtäväksi jää, pääseekö tulevaisuudessa vakuuttelemaan jollekin viranomaistaholle, ettei sitä ole hitsattu kiinni, vaan se on ihan vaan ruostunut. Toivottavasti yhden oven toimimattomuus ei vielä tuomitse autoa romuajoneuvoksi. Melko huonosti avautuu myös tuo kohta suljettu eristysvaahdolla. Täytyy oikein dokumentin englanninkielisestä versiosta käydä katsomassa, josko tässä olisi jotain älyä kadonnut käännöstä tehdessä. Siellä sanotaan closed by insulating foam, eli sanoisin, että äly on pudonnut matkasta jo ennen käännöstä. Ymmärtäisin, jos siinä lukisi, että täytetty sammutusjauheella tai vaahdolla, jolla siis viitattaisiin jauhe- tai vaahtosammuttimen tyhjentämiseen auton sisustaan, josta toimenpiteestä nykyauton sähkö- ja elektroniikkaosat eivät käsittääkseni juuri tykkää. Tietääkö joku, mistä tässä puhutaan? Täytetäänkö jossain tilanteessa esimerkiksi palanut auto eristysvaahdolla, jolla toimenpiteellä estetään vaarallisten palamisprosessin tuottamien mikrohiukkasten leviäminen ympäristöön autoa siirrettäessä? Jos tämän kohdan idea on se, ettei autoon pääse sisään tavanomaisia keinoja käyttäen, tekeekö esimerkiksi sen juottaminen tai liimaaminen kiinni myös siitä romuajoneuvon? Siirrytään seuraavaan, eli kohtaan C. Ajoneuvo on teknisesti korjauskelvoton, jos se on kokonaan palanut niin, että moottoritila tai matkustamo on tuhoutunut. Tämä kohta on verrattain selkeä ja ymmärrettävä. Esimerkki Plymouthin kohdalla tuomio on selvä. Se ei ole palanut mistään, ei moottoritilasta eikä matkustamosta. Mutta tekeekö esimerkiksi moottoritilan palaminen automaattisesti autosta romuajoneuvon? 2004 vuoden Toyotan kohdalla näin varmaan käykin. Mutta esimerkiksi 1960-luvun rungollinen jenkki on etupään peltien ja muutaman sähköjohdon uusimisen jälkeen viikon päästä taas liikenteessä. Näin niin kuin karkeasti sanoen. YouTubesta löytyy paljon videoita aiheeseen liittyen. Yksi seuraamani kanava on Budget Builds, jossa saatetaan takaisin ajoon taustalla näkyvien kuvien mukainen Mercury Comet GT. Autostahan on sekä moottoritila että matkustamo kokonaan palaneet. Laitan videon kuvauksen linkin, jos haluaa käydä katsomassa hieman erilaista harrastusta. Ja ei kun seuraavaan kohtaan, eli D. Ajoneuvo on teknisesti korjauskelvoton, jos se on ollut vedessä niin, että kojelauta on ollut vedenpinnan alapuolella. PoliisiPlymouthin kohdalla tilanne on taas enemmän ja vähemmän epäselvä, mutta mikään ei viittaa siihen, että se olisi missään vaiheessa kojelautoineen vedenpinnan alla ollut. Toisaalta se varmasti selviäisi kojelaudan kastumisesta ja sitä seuraavasta kuivattamisesta paremmin kuin uudet autot. Kohdassa E luetellaan ajoneuvon osia ja osakokonaisuuksia, joiden korjaamisen tai vaihtamisen mahdottomuus tekee ajoneuvosta teknisesti korjauskelvottoman. Näitä ovat ajoneuvon ja maan väliset komponentit, kuten renkaat ja pyörät, jousitus, ohjaus, jarrut ja niiden hallintalaitteet, istuinten kiinnitykset ja liitokset, turvatyynyt, esikiristimet, turvavyöt
ja niiden toimintaan liittyvät oheiskomponentit sekä ajoneuvon runko ja alusta. Plymouthin osalta sanoisin, että mitään edellä mainituista osista ei ole mahdotonta korjata tai vaihtaa. En ole mikään uusien autojen asiantuntija, mutta tuntuu siltä, että mikäli näiden komponenttien korjaamisessa tai vaihtamisessa on haasteita uudempien autojen kanssa, saattaa ainakin osasyynä olla autonvalmistajien ohjeistus ja määräykset osien korjaamiseen liittyvissä prosesseissa. Näillä autonvalmistaja pyrkii pitämään huolen, että korjattu auto täyttää tarvittavat valmistusajankohtaan liittyvät määräykset ja lakipykälät. Joku asioista paremmin perillä oleva voisi kommentoida, jos näissä on jo nykyään jotain haasteita. Kohdassa F ajoneuvon tekee teknisesti korjauskelvottomaksi, jos sen rakenne- ja turvakomponenteissa on peruuttamattomia teknisiä vikoja, jotka estävät niiden vaihtamisen, kuten metallin vanheneminen, useita katkoksia pohjamaaleissa tai liiallinen puhkiruostuminen. Kun vuonna 1966 mietittiin autojen turvallisuutta, isompi oli parempi, eli siis turvallisempi. Nykyauto on paljon monimutkaisempi kokonaisuus aktiivista ja passiivista turvallisuutta, materiaaleja kuten hiilikuito ja erilaiset suurlujuusteräkset sekä erilaisia tekniikoita osien toisiinsa liittämiseksi, kuten liimat, niitit ja juotokset. Kaikki uusien autojen valmistustekniset ratkaisut, joita autotehtaalla on käytetty, eivät välttämättä ole korjaamo-olosuhteissa toistettavissa. Auton valmistajalla on myös omat ohjeistuksensa, miten näissä tilanteissa pitää toimia. Esimerkki Plymouthimme saa tästä kohdasta korkeintaan arvosanan välttävä. Katkoksia pohjamaaleissa ei välttämättä ole useita, mutta ne taitavat kyllä olla suhteellisen kattavia. Liiallisen puhkiruostumisen tarkempaa määritelmää odotellessa täytyy todeta, että auto on kuitenkin täysin ryhdissään. Kumpikaan näistä seikoista ei kuitenkaan estä osien vaihtamista, joka tässä kohdassa taitaa olla se kantava ajatus. Siirrytään kohtaan G, joka hämmentää taas kovasti. Ajoneuvo on teknisesti korjauskelvoton, jos sen korjaaminen edellyttää moottorin, vaihteiston, korin tai alustan vaihtamista, jolloin ajoneuvon alkuperäiset tunnistetiedot häviävät. Ensin täytyy sanoa, että 1966 vuosimallin Plymoutheissa ei vielä ole stanssattuna VIN-koodia moottoriin eikä vaihdelaatikkoon. Tämän auton alkuperäinen kolmevaihteinen manuaalivaihdelaatikko on jossain vaiheessa vaihtunut automaatiksi, mutta ainakaan vielä ei ole tiedossa, onko se tehty ihan vaan mukavuuden maksimoimiseksi vai onko auton korjaaminen sitä vaatinut. Toiseksi täytyy sanoa, että melko heikolla pohjalla ollaan, kun yritetään määritellä auton teknistä korjauskelvottomuutta kertomalla, miten se itse asiassa saadaan korjattua, eli moottori tai vaihteisto vaihtamalla. Muuttuneiden tunnistetietojen muuttaminen järjestelmiin on vain byrokratiaa, josta aiheutuneisiin kuluihin auton omistaja varmasti pääsee osallistumaan, jos niitä tunnistetietoja nyt ylipäätään vaihdetuissa osissa edes on. Uskaltaisin jopa väittää, että vaihtomoottori tai vaihteisto on monessa tapauksessa se ekologisin vaihtoehto, jos jäljelle jäävä vaihtoehto on koko ajoneuvon romutus. Korin tai alustan vaihtaminen on vähän isompi urakka, mutta ei mielestäni poikkea edellä olevasta moottorin tai vaihteiston vaihtamisesta mitenkään. Numerot kyllä saadaan siirtymään uusiin osakokonaisuuksiin valvotusti. Sitten päästään kohtaan 2. Kohta 1 määritteli ajoneuvon teknisen korjauskelvottomuuden ja kohdassa 2 määritellään taloudellinen korjauskelvottomuus.
Ajoneuvo on taloudellisesti korjauskelvoton, jos sen markkina-arvo on alhaisempi kuin sellaisten korjausten kustannukset, jotka ovat tarpeen sen palauttamiseksi unionissa sellaiseen tekniseen kuntoon, joka riittäisi katsastustodistuksen saamiseen siinä jäsenvaltiossa, jossa ajoneuvo oli rekisteröity ennen sen korjaamista. Kaivelin esille myös termin markkina-arvo-tarkan merkityksen. Markkina-arvo tarkoittaa siis hintaa, jonka kaupattavasta tuotteesta voi saada nykyhetkellä. Pelkään, että nyt mennään esimerkki Plymouthin kanssa pahasti kiville, mutta katsotaan. Kuvitellaan, että sen markkina-arvo, eli tällä hetkellä myydessä siitä saatava rahamäärä olisi vaikkapa 1000 euroa. Tämä tarkoittaa sitä, että se pitäisi saada korjattua katsastuskuntoon tuolla samalla euromäärällä eli 1000 eurolla. Voi tehdä tiukkaa. Markkina-arvon määrittämiseen meillä on jo käytössä esimerkiksi Verohallinnon tilastollinen malli, mutta miten määritellään nuo korjauskustannukset? Siinä on kuitenkin iso ero, jos itse harrastuspohjalta parsin autoa kasaan iltaisin ja viikonloppuisin sen sijaan, että veisin sen valtuutettuun Plymouth-huoltoon. Vaikken itselleni tuntihintaa laskisikaan, kertyy hankituista osista ja tarvikkeista ajan myötä mahdollisesti suuriakin kustannuksia. Siirrytään kohtaan 3, jossa palataan jälleen teknisten korjauskelvottomuuskriteereiden pariin. Toisin kuin kohdassa 1 ja 2, nämä kriteerit eivät ole ehdottomia, vaan vaativat yksilöllisen teknisen arvioinnin ajoneuvon tilasta ennen korjauspäätöstä. Oman tulkintani mukaan ajoneuvon täytyy muilta osiltaan olla katsastuskelpoisessa kunnossa, jotta listan puutteita on mahdollista alkaa korjaamaan. Mikäli näin ei ole, on auto teknisesti korjauskelvoton. Ajoneuvoa voidaan pitää teknisesti korjauskelvottomana, jos kohta A. Se on ollut vedessä niin, että vedenpinta on pysynyt kojelaudan alapuolella ja sen moottori tai sähköjärjestelmä on vaurioitunut. Varmasti tarkemman teknisen arvioinnin paikka, riippumatta siitä, onko kyseessä uusi tai vanha auto. Plymouthin mahdollisista uimareissuista ei edelleenkään ole tietoa. Kohta B. Ajoneuvoa voidaan pitää teknisesti korjauskelvottomana, jos ajoneuvon ovet eivät ole kiinni siinä. Jollakin tuntuu nyt selvästi olevan fiksaatio oviin. Kohdassa 1 oli huono juttu, jos ajoneuvon ovet oli hitsattu tai eristysvaahdotettu kiinni. Nyt on asiat huonosti, jos ne eivät ole ajoneuvossa kiinni. Uskaltaakohan tässä ollenkaan sanoa ääneen, että on myös autoja, joissa ei ole ovia ollenkaan? Nohevimmat katsojat ehkä huomasivatkin jo, että Plymouthin aiemmin hieman huolta tuottanut apukuskin puolen takaovi läpäisee tämän kohdan arvosanalla kiitettävä. Kohta C. Ajoneuvoa voidaan pitää teknisesti korjauskelvottomana, jos siitä on vuotanut polttoainetta tai polttoainehöyryjä, mikä aiheuttaa tulipalo- ja räjähdysvaaran. Vuotava polttoaine, erityisesti bensiini, on huono juttu. Onneksi korjaus on usein kohtuu helppo, oli vuoto sitten bensatankissa, letkussa tai bensaputkistossa. Plymouthin tankki oli irrotettaessa tyhjä, joten emme pysty tietämään, onko se vuotanut ilman, että teemme pienen testin. Bensatankin pohjan maali on kurtussa ja maalin alla on ruostetta. Viittaisi kyllä siihen, että jossain vaiheessa jotain on tankista vuotanut. Lorotellaan kastelukannulla vettä sisään tankkiin, jotta nähdään tilanteen koko karmeus.
Ihme ja kumma, se ei vuoda, eli siitä ei siis ole vuotanut polttoainetta aiheuttaen tulipalo- tai räjähdysvaaraa. Vaikka tällä testillä saatiin viranomaista erehdytettyä, en kuitenkaan laittaisi tankkia sellaisenaan takaisin autoon. Kohdassa D ajoneuvoa voidaan pitää teknisesti korjauskelvottomana, jos sen nestekaasujärjestelmästä on vuotanut kaasua, mikä aiheuttaa tulipalo- ja räjähdysvaaran. Sama juttu kuin edellä polttoaineen kanssa, eli yleensä korjattavissa oleva vika. Plymouthissa ei ole nestekaasujärjestelmää. Ja siirrytään kohtaan E. Ajoneuvoa voidaan pitää teknisesti korjauskelvottomana, jos siitä on vuotanut käyttönesteitä. Polttoaine, jarruneste, jäätymisen estoaine, akkuhappo ja jäähdytysneste, mikä aiheuttaa vesien pilaantumisen riskin. Jälleen kerran ihan korjattavissa olevia vikoja. Vai onko tuo vesien pilaantumisen riski tässä se juju? Eli auto saa vuotaa käyttönesteitä, mutta jos se tekee sitä esimerkiksi järven rannalla tai pohjavesialueella, niin sillä on vaarana tulla luokitelluksi korjauskelvottomaksi ja sitä kautta romuajoneuvoksi. Plymouthin polttoainetankki tuossa edellä jo havaittiinkin tiiviiksi, mutta en ole itse asiassa jarrupääsylinteriin edes kurkistanut. Melko tyhjältä näyttää. Etujarruja purkaessa ei nestettä jarrusylintereistä vuotanut, joten epäilen, että joku jarruputki on ajan hampaalle joutunut antamaan periksi. Jäähdyttimen alapään letku on joskus irrotettu ja jäähdytysneste varmasti asianmukaisesti kierrätetty. Akkua ei autossa ole säilytyksen aikana ollut, joten se ei siten ole vuotanutkaan. Mutta, jos puhutaan autoista ja niiden vuotamisista, mikä tulee ensimmäisenä mieleen? Aivan oikein, öljy. Öljyä ja sen vuotamista ei itse asiassa ole mainittu sanallakaan missään kohdassa. Öljy ei varmasti ole vesistölle sen turvallisempaa kuin esimerkiksi bensiini. Väittäisin, että bensiini pääosin haihtuvana nesteenä on jopa kertaluokkaa turvallisempaa. Ettei vaan olisi nyt ehdotuksen laatijalla oma öljyä vuotava peltilehmä ojassa. Plymouth hieman merkitsee reviiriään, mutta eiköhän se saada ennen pitkää korjattua. Ja päästään viimeiseen eli kohtaan F. Ajoneuvoa voidaan pitää teknisesti korjauskelvottomana, jos sen jarrut ja ohjauksen osat ovat liian kuluneita. Laskisin jarrut ja ohjauksen komponentit normaalin kulumisen piirissä oleviin osiin. Siinä mielessä tämä kohta on hieman mielenkiintoinen ja vaatii lisämäärittelyä tuon liian kuluneisuuden osalta. Vaihtokuntoisen ja liikaa kuluneen osan vaihtoprosessi on usein täysin identtinen. Tällöin näiden osien liikakuluneisuus ei tee ajoneuvosta yhtään huonompaa tai tässä tapauksessa lähempänä romuajoneuvoa olevaa kuin normaalisti kuluneisuus. Plymouthin eturumpujarrut kenkineen olivat päässeet melko huonoon kuntoon. Niitä voisi kyllä luonnehtia mahdollisesti jopa liian kuluneiksi, koska ne joudutaan kyllä kauttaaltaan uusimaan. Tämä toki pitää nähdä positiivisessa valossa ja käyttää avautunut mahdollisuus jarrujen päivittämiseen levyjarruiksi. Ohjauksen osia ei vielä ole tarkemmin tutkittu, mutta auto on normaalisti vuosittain katsastettu ennen sen jäämistä seisomaan. Siirrytään sitten osaan B, eli viitteellinen luettelo romuajoneuvoja koskevista kriteereistä.
Seuraavia kriteerejä voidaan käyttää lisäperusteina määritettäessä, onko käytetty ajoneuvo romuajoneuvo. Kohta A. Ajoneuvon tunnisteiden, erityisesti ajoneuvon valmistenumeron puuttuminen. Tämä tarkoittaa siis sitä, että autosta on joko ajan saatossa kadonnut tai tarkoituksella poistettu kaikki sen identifioimiseen käytettävissä olevat tunnisteet, rekisterikilvet, runkonumerot ynnä muut. Tämä toki tekee auton yksilöinnistä hankalaa, jollei mahdotonta. Plymouthissa on tallella apukuskin eturunkoaisaan Suomessa meistetty valmistenumero sekä kuskin puolen A-pilarissa oleva valmistenumerolaatta, jota täällä Suomessa ei koskaan sellaisenaan ole hyväksytty ainoaksi tunnistenumeroksi. Lisäperusteena romuajoneuvoa määritettäessä voidaan käyttää myös kohtaa B, eli sen omistaja ei ole tiedossa. Jäin tätä hieman miettimään. Jos autossa on jotain tunnisteita jäljellä, pitäisi olla mahdollista ainakin joku aikaisempi omistaja löytää, mikäli ajoneuvo on joskus ollut Suomeen rekisteröity. Mikäli se on projektikuntoisena lähtenyt kiertämään omistajalta toiselle, saattaa luovutuskirjojen ketju tehokkaasti kyllä hämärtää viimeisimmän omistajan identiteetin. Poliisi Plymouthin omistussuhteessa ei ole epäselvää. Lisäperusteena romuajoneuvoille voidaan käyttää myös kohtaa C. Sille ei ole tehty vaadittua kansallista teknistä katsastusta yli 2 vuoteen siitä päivästä, jolloin katsastus olisi edellisen kerran pitänyt tehdä. Tässä on mielestäni vakava vaaran paikka. Jos unohdetaan täysin auton kunto ja haetaan romuajoneuvostatusta omistajan käyttäytymisen pohjalta, ollaan mielestäni vaarallisilla vesillä. On lukuisia tilanteita, joissa katsastus saattaa jäädä tai tarkoituksella jätetään tekemättä ilman, että auto olisi sellaisessa kunnossa, ettei se katsastusta läpäisisi. Plymouth on katsastettu viimeksi vuonna 1993, eli melko hiljattain, vähän reilu 30 vuotta sitten. Kohdan D mahdollinen lisäperuste romuautoksi määrittelemiselle on: sitä ei ole suojattu asianmukaisesti vaurioitumiselta varastoinnin, kuljetuksen, lastaamisen ja purkamisen aikana. Tämä on jälleen hieman monitulkintainen kohta. Tässä kiinnitetään huomio suojaamiseen ja siinä onnistumiseen. Epäonnistuneesta suojaamisesta ei välttämättä ole aiheutunut mitään vaurioitumista, mutta kuitenkin sitä voidaan käyttää lisäperusteena sen määrittämisessä, onko ajoneuvo romuajoneuvo. Plymouthin suojauksessa säilytyksessä on onnistuttu täydellisesti. Ei siinä muutoin olisi näin luonnonläheinen pinta. Ja viimeinen, eli kohta E, kertoo mahdolliseksi lisäperusteeksi: se on luovutettu käsiteltäväksi valtuutettuun keräyspisteeseen tai valtuutettuun jätteenkäsittelylaitokseen. Tämä lienee selvä, ja se miksi se ylipäätään tässä mainitaan, saattaa liittyä sellaisiin tilanteisiin, joissa ajoneuvoa koitetaan keräyspisteestä tai jätteenkäsittelylaitoksesta vielä pelastaa. Toisaalta kun se tässä lisäperusteena mainitaan, onko tulkittavissa, että tuomio näissä tilanteissa ei olisi kuitenkaan lopullinen. Plymouthia ei ole aikomus luovutella jätteeksi, ainakaan lähiaikoina. Tässä nämä kriteerit läpikahlattuna. Mikäli edelleen katsot tätä videota,
Olet enemmän kuin ansainnut valitsemasi kylmän virvoitusjuoman, jonka voit hakea jääkaapistasi. Lupasin alussa kertoa, miksi tulevaisuudessa saattaa olla tarpeen tuntea nämä kriteerit, mikäli ehdotus tulisi tässä muodossa menemään läpi. Ehdotuksen artiklassa 26 määritellään nimittäin omistajan velvollisuudet seuraavasti. Kun ajoneuvosta tulee romuajoneuvo, sen omistajan on a. toimitettava romuajoneuvo valtuutettuun käsittelylaitokseen tai artiklan 23 kohdassa 4 tarkoitetuissa tapauksissa keräyspisteeseen ilman aiheutonta viivytystä saatuaan tiedon siitä, että ajoneuvo täyttää jonkin liitteessä 1 olevan A-osan kohdissa 1 ja 2 vahvistetuista korjauskelvottomuuden kriteereistä. B. Esitettävä asianomaiselle rekisteröintiviranomaiselle romutustodistus. Eli heti jos ja kun ajoneuvosi täyttää romuajoneuvon kriteerit, täytyy sinun viipymättä toimittaa se joko valtuutettuun käsittelylaitokseen tai keräyspisteeseen. Mikäli epäonnistut tässä, lienee luonnollista odottaa, että jonkinlaista sanktiota on luvassa. Eikä tässä vielä kaikki. Jos olet ajoneuvoa myymässä, täytyy sinun myyjänä pystyä osoittamaan, ettet ole myymässä romuajoneuvoa. Miten sitten tuo esimerkkimme Plymouth pärjäsi suhteessa näihin kriteereihin? Tiukin paikka varmasti on tuo taloudellinen korjauskelvottomuus, jonka määritelmä toki tarvitsee hieman tarkennuksia. Heikokuntoiset projektit ja varaosa-autot tulisivat jatkossa varmasti olemaan se uhanalaisin ajoneuvoryhmä. Nyt vaan sitten odotellaan, missä muodossa asetus menee läpi vai meneekö missään. Lausuntokierros tämän ehdotuksen osalta umpeutui joulukuussa 2023 ja lukuisat tahot ympäri Euroopan ovat kommenttinsa antaneet.